Suomalaisessa jääkiekkoilussa puhaltaa voimakas ja päällekkäyvä länsituuli. Porin SC:n huimat pudotuspeliesitykset ovat saaneet koko maan kiekkobarometrit sekaisin. Asiantuntijat arvioivat ennen kauden alkua, että 10. sija olisi SC:n mestaruus. Toisin kävi. Yllättävä menestys on aiheuttanut Porissa todellisen kiekkohurmuksen, jonka veroista joudutaan hakemaan vuosikymmenten takaa. Mä uskoisin, että se oli varmaan silloin 70-luvun lopulla, koska toi 80-luvun puolenvälifinaalit ja sitten noi semifinaalisarjat 90-luvun puolessa välissä, niin siinä oli kuitenkin niin vähän aikaa näiden tapahtumien välissä. Nyt tässä on jollain tavalla menty, ensinnäkin organisaation käytiin paljon syvemmällä kuin missään välissä, ja sitten aikaakin on kulunut vähän tai selkeästi enemmän niistä menestymisistä, niin se on patoutunut enemmän ja se tulee niin kuin siinä huuman tuplaantumisen melkein. Porilainen on ehkä semmoinen jonkinnäköinen pelkistymä, mikä on niin kuin suomalaisuudessa kuitenkin siellä perusluonteessa. Eli siellä on sitä semmoista nöyryyttä ja altavastaajan voimakasta kannustamista ja halu, että altavastaaja ei voittaa, oli se mikä vaan se laji. Ja mä luulen, että tämä on varmaan se yksi syy, että tämmöinen, niin kuin, jos katsotaan nyt sotahistoriaa vaikka, niin se on siellä suomalaisuudessa pieni ja pippurinen ponnistaa, niin se on saanut varmaan ihmiset niin kuin mukaan. Plus sitten toi, kyllä mä väitän, että toi pelityyli, se sopii niin kuin suomalaiseen luonteeseen, kun se on fyysistä ja aggressiivista. Se on varmaan se syy. Edellisestä mitallista on 11 vuotta ja nyt tulee seuraava. Koko Pori elää ja hengittää jääkiekkoa SC:n tahdissa. Kaupungin kaduilla ei ole kuin yksi puheenaihe. No, en mä tiedä. Tuntuu, että kaikki nostaa Kanadamalia ja tuossa torilla, että pelit on vielä pelaamatta kuitenkin. Mutta ihan mun mielestä positiivista kiekkohulluutta niin sanotusti. Nyt mä toivon, että ratkia suoraan kolmessa. Kärpät on läpihuutojuttu. On läpihuutojuttu. Ihan lapasia on. Mitäs muuten asiakkaiden kanssa? Tuleeko paljon juteltua jääkiekosta? Sanotaanko, että joka ikisen asiakkaan kanssa tulee juteltua jääkiekosta? Ihan oululaisilla terveisiä. Täällä on hyvä joukko ja kaikkea. Mutta taito, se ei ratkaise kaikkea. Täytyy myös tahtoa voittaa pelejä. Se ei puuttuu. Porin kevään hiustrendi ei ole peräisin Pariisista, vaan suoraan SC:n pukukopista. Onko irokeesi suositun hiusmalli Porissa tällä hetkellä? No kyllä melkein, voi sanoa. Kyllä niin paljon tehty punamustia. Matti Kuparisen johtama SC:n nelosketju koostuu oman kylän pojista, jotka ovat nousseet ratkaisijoksi playoff-peleissä. Jokainen Isomäen seisomakatsomen duunari voi samaistua kulukorvausketjun rajuun pelityyliin. No kyllä siinä adrenaliini nousee, kun ajatellaan, että SC-linjalla tulos antaa tuohon päätyy rajuun pommiin. Ja yleisö odottaa sitä, ne odottaa sitä joka solulla sitä pommia. Ja sitten kun se tärähtää, niin vaikka se menisi ohi, niin ei sillä ole mitään väliä. Pääasia, että se tärähtää. Mä halusin sen aistia vähän eri tavalla, koska silloin kun siellä oli pelaajan siellä jääkiekkokaukalossa, niin sitä oli aika vaikea sillä tavalla tuntea. Sen tunsi, mutta sen niinku realisoiminen, sitä ei pystynyt realisoimaan, kun sulla oli se oma juttu siellä kaukalossa menossa. Ja nyt tuossa Tappara-pelin ensimmäisessä lauantai-pelissä silloin Porissa, niin alkuerittelyn jälkeen mä menin seisomaan vaan ihan sinne portaille, sisämenoaukon portaille ja katsoin sitä yleisöä ja ymmärsin vasta silloin, mitä on tapahtunut 15-20 vuotta sitten. Et se oli kyllä sanokuvamaton tunne ja mitä se sitten tuli viime lauantaina, kun se sarja meni poikki, niin se on ollut varmaan vielä astet kovempaa. Porilaisilla on tänä keväänä vain yksi tavoite, mestaruus. Ei kai tässä kohtaa enää mitään epäselvää, että sehän on ihan täysin mahdollista. Ei toi ton hurmoksen pysäyttäminen, niin se on hankalaa. Se on mahdollista, mä nyt sitä sano, mutta se on hankalaa. Pelkästään eilen, kun näin Patrick Forsbackan kuvan tuuletuksen jälkeen ja siinä ilmeessä, kun mä katsoin sitä kuvaa, niin siinä oli jotain niin kuin semmoista hurmosta, että sitä on ollut vaikea nähdä moneen vuoteen kenenkään pelaajan silmissä tässä liigassa. Siinä oli semmoinen ilme, mulle tuli mieleen, että ne menee loppuun, ne pelaajat.